No niin, tämä on aika yksinkertainen kaavio. Eli se, mistä toipuminen ja parantuminen koostuu. Ja tällä toipumisella tarkoitan siis sellaista, että me kaikki ihmiset niin kun, saadaan elämämme aikana traumoja ja ulkoiset asiat ja sisäiset, siinä on paljon asioita vaikuttaa siihen, että minkä takia me ollaan niin rikkinäisiä. Ja tavallaan me ollaan irrallaan itsestämme, että me ei oikeasti tunneta itseämme. Niin tässä on semmoinen niin kuin kaavio, mikä auttaa mun mielestä aika hyvin ymmärtämään sitä, minkälaista se on se, kun sä alat toipua, mitä siinä niin kuin tapahtuu. Ja mä sanoisin, että se vähän niin kuin lähtee tietoisuudesta. Ja tietoisuushan on niin kuin käytännössä sitä, että sulla on luotettavaa tietoa sopivissa määrin, sopivissa paikoissa. Ja meinaa ihan sitä, että ota selvää asioista ja itse olen tosi paljon käyttänyt ihan Googlea apuna, koska sieltä netistä löytyy ihan hirveästi tietoa. Sitten seuraavana prosessointi. Ja mä oon pistänyt tähän tälleen, että prosessointi on sitä, että pääsee semmoisen niin kuin valitusvaiheen ohi ja ymmärtää oman vastuun siitä omasta toipumisestaan. Että kukaan muu ei oikeasti voi sitä tehdä sun puolesta, kukaan muu ei voi niin kuin parantaa sua. Se pitää niin kuin tiedostaa ja ymmärtää, että jos sä haluat oikeasti toipua, niin sit sun pitää itse nähdä vaivaa ja tehdä sen eteen työtä niin kuin no free lunches -tyyppisesti, että muuten sä et toivu. Ja tää on aika brutaali läppä, mutta mä tiedän, niin kuin, että kuka vaan pystyy toipumaan, koska olenhan minäkin toipunut. Ja sitten tulisi tunteet. Ja tässä toipumisen prosessissa huomioon ottamisen arvosta olisi, että oppii kuuntelemaan tunteitaan oikein, että ymmärtää, että ne on siinä mielessä niin kuin suuntaa antavia, että negatiiviset tunteet kertoo joko siitä, että sinä tai joku toinen ylittää sun rajoja ja sitten jos toimii vain tunteiden mukana, niin sitten on käytännössä täysin tunteiden vietävissä, eikä niinku oma elämä ole hallinnassa siinä mielessä. Sitten hyväksyntä. Et sisäistää tavallaan niinku faktat, että mitkä ne on ne tosiasiat, ja oman vastuun, ja löytää tavallaan sitä omaa syyllisyyttä, ottaa vastuuta kasvustansa. Ja sitten huolenpito itsestä, että opettelee olemaan armollinen itseänsä kohtaan, koska ei voi kohdata sitä omaa syyllisyyttä, jos samalla on niin kuin liian ankara ja julma itselleen. Pitäisi pystyä hyväksyä se oma vajavaisuus ja se kasvattaa niin kuin nöyryyttä, mikä auttaa siinä henkisessä kasvussa. Ja sitten toiminta, se on sitä, että sä käyt tätä läpi, jankkaat itsellesi, että sä niin kuin pikkuhiljaa alkaa mennä niin kuin perille. Se on toimintaa ja siitä seuraa sitten se kasvu automaattisesti, että sä oikeasti alat niin kuin toipua ja kasvaa. Niin mun mielestä tämä on aika simppeli asia. Se vaan vaatii ihmiseltä sitä niin kuin vastuunottamista.